Moikka! Eli kuvaan siis lahjanavausvideota. Näitä lahjoja on tullut silleen todella kivasti paljon. Kiitos kaikille. Eli aloitetaan. Mä nyt päivitän vielä tämän statuksen. Olen lahjanhimoinen. Hihi. Mut aloitetaan. Eli no ei ensimmäistä, mutta aloitetaan nyt. Eli Bella Rosa 1, 2, 3. Mä nyt painan tästä lahjasta. Kiitos, ihanat hiukset. Bella Rosa 1, 2, 3. Sitten Stefanie 1, 2, 3, 4. Mä en painakaan OK, mä painankin vaatteet. Haha. Näin. Ja sitten Jessica Lovell. Mä saan aika paljon hiuksia, mut ei se haittaa, se on totta kai kiva, että mä saan hiuksia. Jessica Lovell. Sitten Super Sara HHCX. Kiitos. Hienot housut, mä ne ennen sain noi aina aloitukseksi lahjaksi, mut joo. Kiitos. Sitten Velhotar 558. Kiitos. Mä niin tykkään näistä lahjavideoista. En mä tiedä miksi. Varmaan siksi, että musta on kiva nähdä mitä tavaraa teillä on. Sitten Julia. Tommonen nuoli 3CX. Kiitos, vaikka mulla on tällainen, mutta kiitos, toi on tosi söpö. Julia. Noin. Sitten on Nennuli 90. Mä arvaan, että ne on hiukset. Ei ollut, nää oli tämmöiset hienot. Kiitti muuten, koska mulla on vaan tollaset, mut punaiset. Kiitti. Kiitti. Joo. Mä en nyt vastaa, sori kun kuvaan videota, niin en kesken viitti vastata. Eve 2025. Anteeksi, näytinkö mä Nennulin? Mä näytän sut nyt vielä. Eikö näytin jo? Sori, mä oon aina tällä, että joskus mä saatan unohtaa. Joo, mut Eve 2025. Sori, jos tuolta kuuluu jotain kolinaa, mun isä tekee siellä nyt jotain. Joo. Sitten tommoset nuolijutut Elvu. Kiitos. Tuommoista mä olin halunnutkin. En mä tiedä miksi, mutta halusin tollasen. Kiitos. Lale 7. Joo. Pääset. Ihanat, kiitos. Mä nyt vastaan tähän, kun tää on tähän videoon liittyvä kysymys. Ja ei tarvitse kysyä multa, että pääseekö videoon, jos antaa lahjan. Koska totta kai siihen videoon pääsee. Tinja. Minun Tinjaseni. Tinjatäti. Kiitos, ampiainen. Tinja. Halloween tyttö. Kiitos, ihana.
Mä näytän nyt sut, koska mä en muista näytinkö mä sua. En näyttänyt. Joo, mut näytin kuitenkin nyt. Halloween-tyttö. Penkillä poika ja kaikkea, en muista sanoja. Kakkumiina. Kiitos, Maako Lovni. Kiitos, Kakkumiina. Sitten taas Tinja. Miten sä, Tinja, voit antaa mulle tuon? Tinja antoi mulle tatskan. Tinja. En tiedä. Tinja on sekasin. Se antoi mulle ton vanhan tatskan. Jee, Tinja on sekasin. No ei. Tinja, sä oot oikeesti sekasin. Ei pahalla. Mut joo, lila tyttö. Kiitos. Joo, on hyvä, että Tinja on sekasin. Noin. Joo, sori jos mä vastasin tohon. Sitten Bella Rosa 1, 2, 3. Sori jos mä en oikeesti nyt vastaa johonkin teidän tärkeäseen viestiin. Mut kun mulla on viti kesken, niin on ärsyttävää. Joo, sitten sumihuutomerkki. Kiitos. Hieno juttu. Tai takki tai no joku. Totta kai sie pääsit. Joo. Mä vastaan yleensä aina vaan sellaisiin, missä kysytään, että pääsinkö mukaan, koska en viitsi olla vastaan. Joo. Mitä tapahtuu? Missä mun lahjat on? Mä en halua, että mun lahjat hävis. Jee, Veronika. Onks tässä mun lahjat? Onks varmasti? Okei. Joo. Ja Stefania 1, 2, 3, 4 antoi taas. Kiitos, ihana. Tai ei mun tarvii näyttää, jos sut on jo näytetty. Tänään tai huomenna. Joo, sit Veronika 2121. Kiitos, ihana. Sitten Jessica Lovell. Kiitos, ihana. Mä näytin sut jo, mut ihan sama. Sitten Bella Rosa 1, 2, 3. Taas. Kiitos. Lianora tai Ianora. No nyt vastaan tuolla kohta. Mä annoin tää sulle, mutta ei se haittaa, kun annoit takas. Joo. Kiitos. Sitten Supersara HHCX. Kiitos.
Kiitos. Sitä ei kyllä vaan valitettavasti näy, mutta ei voi mitään. SSO Play. Kiitos. Mitä sieltä paljastuu? Kiitti. Musta noi kengät on vaan silleen vähän jännät. Ei pahalla siis MSPlle kun loinoi. Mut niinku täällä toiselta puolella ne on pienemmät ja toiselta puolella suuret. Mutta puolelta suuremmat. Sori jos mä puhun hiljaa, en mä tiedä miksi. Ennen oli 90. Vaatteet, kiitos. Sitten taas ne oli 90. Kiitos viinistä. Kiitos. Mä nyt vastaan nopeasti tuon. Jos ei teidän elämää kaada. Sitten taas Tinja. Tinja. Good girl. Vaatteet. Kiitos Tinja. Ja taas Supersara HHCX. Mä yritän opetella muistaa joidenkin. Kiitos. Nimiä. En. Joskus oikeesti ehkä pitäisi antaa joku tietty raja, että kuinka paljon niitä saa antaa, koska näitä on nyt oikeesti tullut niin paljon. Tinja. Tinja. Mä saan enimmäkseen vaatteita yleensä. No, mitäs mä aina vaan suoraan painasin tästä? Madeja. Anteeksi, jos mä nyt yskäsen. Oli pakko tehdä tai muuten mun ääni olisi kuulostanut liian käheltä. Mä nyt vastaan tähänkin nopeasti. Mä muistan mun kanavan ulkoa. Joo, mut Madeja. Kiitos. Itse asiassa noin ihan hienot. Sitten Kakkumiina. Mä näytinkin sut. Ihana, kiitos. Mä nyt näytän sut varmuuden vuoksi. Mä en oo ihan varma. Näytinkö? Joo, kyllä mä kaiket näytin. Mulle annetaan koko ajan lisää lahjoja. Tästä videosta tulee 2,5 tuntia kestävä. Kiitos. Vaatteet. Kiitos. No on hauskat. Mä näytin sut ja muistan sen kyllä. Kiitos. Sori jos mä oon silleen. Koska mä en halua, että tää kestää paljon. Vaatteet. Kiitti. Joo. Kiitos. No niin, nyt mä yritän nopeasti. Mä en halua, että tää kestää 1000 minuuttia. Siinä on todella upeat kengät. Mä nyt painan tästä uudet laitaa. No niin, vihdoinkin nämä lahjat on lopussa. Kakkomiina. Ei lagia, ei. Mä en tykkää. Vaatteet. Mä vihaan lagia. Mä en edes tiedä mikä se oli, mut vaatteet nyt silti.
Sori, mä en nyt nähnyt mikä se oli, kun tää laki. Ei just. Miksi videon aikana just pitää tulla hirveä lakipiikki? Ei olko, please. Ei ole kenenkään syytä, vaan tää mun tietokone. Ja netti. Kiitti. Mä nyt nopeasti käyn katsomaan, mikä se oli. Kakkumiina. Ja mikäs? Se oli toi cash. Cash. Ei ole hyvä aika shoppailla. Sori. Jes. Mä Tinia. Mä oon katso prinsessa. Mä oon upein prinsessa. Yeah. 2025. Ootteet, kiitos. Bella Roosa 123. Kiitos. Kiitos. Mä saan hienot kengät. Ja sitten Pinksyt 123. Yes. Vikalahja. Avataan nyt. Ja midi loppuu sen jälkeen. Ihanat hiukset. Ihanat. Ja Pink tyttö 123. No niin, mä katon, onks kukaan antanut mulle lahjaa vielä. Hyy. Nopeetin kuvaa. Miten? Nopeetin kuvaa. Misen? No niin, ja moikka teille. Toivottavasti tää video nyt kestänyt 1000 tuntia.